Nyt on viimeinkin saapunut uudet osat, eli uusi etulokasuoja sekä uusi maski tai numerokilpi. Nämä pitäisi tänään vaan asennella pyörään paikalleen. Ja jos ette ole vielä katsonut videoa, niin mun kanavalta löytyy semmoinen hassun hauska video, missä mä kaaduin vahingossa YCF:llä tästä keulan yli. Ja silloin meni hajalle toi etulokasuoja sekä valo, maski tai mikä toi onkaan, numerokilpi. Aloitetaan asentaminen tästä lokasuojasta. Nämä on tosiaan ihan alkuperäisiä YCF-varausia. Netistä vaan tilasin ensimmäisestä linkistä, mikä tuli Googlessa vastaan. En nyt muista enää kaupan nimeä. Täältä vaan. Edelliset osat oli tosiaan sen 4-5 vuotta vanhoja, eli kyllä ne oli aika haalistunut jo. Mutta tää uusi lokasuoja on aivan ihanan värinen, tämmönen keltainen. Kyllä mä ajattelin, että täytyy jatkossakin käyttää tätä alkuperäisen sävystä, koska on tää nyt niin hieno. Mut harmi vaan, kun pyörä on näin niinku muuten aika likainen. Mutta no, täytyy se nyt sitten putsailla ja puunata jossain välissä. Asennellaan nää nyt ensin paikalleen. Etulokasuoja jopa viidellä tämmöisellä pultilla kiinni, niin ei ainakaan tipu ihan tosta vaan. Täältä sitten vaan kaikki pultit kunnolla kiinni, niin ei lokari sieltä lähde lentoon. Kyllä näitä on niin monta täällä, että ei tän ihan heti ainakaan pitäisi tästä irrota. Lokasuoja on kyllä nyt tukevasti paikallaan, ei varmasti sieltä irtoa. Ja seuraavaksi pitäisi hyökätä tän numerokilven kimppuun. Koko ajan veinaan sanoa tätä valomaskiksi, mutta no. Silloin kun mä tilasin näitä uusia osia, niin mä olin vähän kahden vaiheella, että pitäisikö tilaa sittenkin valkoiset tai mustat muovit eteen, mutta onneksi tilasin nämä alkuperäiset keltaiset. Kyllä se on siistiä, että tämä mopo näyttää ihan omanlaiseltaan, että ei ihan jokaisessa pyörässä ole tällaisesta värimaailmaa kuin tässä on. Höh, kattokaa, se olikin vähän heiveröinen klipsu, sain sen hajalle jo. Joo, hyvältä näyttää nyt muuten, mutta tää on kyllä ihan hirveä, tää nyt ei toimikaan. Täytyykin ilmeisesti ruuvata sieltä irti tää osa, koska tässä tosiaan hajos nyt toi klipsu, oli niin heiveröistä materiaalia. No, ehkä tää etujen ruletku sattuu täällä pysyy näin muutenkin. Täytyy ottaa tää pois, kun ei se selkeästi siinä pysy kiinni. Nyt näyttää YCF taas jälleen kerran astetta tyylikkäämmältä, kun siellä on aivan uudet ja kiiltävät osat tossa edessä. Hyvältä näyttää ja tästä kuvakulmasta nyt ei äkkiseltä edes huomaa, kuinka likainen toi pyörä on noin niin kuin muuten. Mä luulen, että mä laitan nyt tosta vielä ton takarenkaan kondikseen ja sitten täytyy käydä ajamassa ja sen jälkeen täytyy laittaa YCF pieneen projektiin. Eli täytyy sitä sen jälkeen sitten vähän putsailla ja puunata, koska mulla on yksi aika siisti projekti tulossa tähän pyörään liittyen. Ei mitään kovin iso, mutta aika hieno homma, mutta mä kerron siitä myöhemmin lisää. Se liittyy lähinnä just näihin vanteisiin nyt, mikä tässä pyörässä on.